No ei voi sanoa, etteikö varoitusmerkit olisi ollut ilmassa. Mä saattaisin kaivata nyt vähän sun viesiä. Laitella! Siitä alkoikin aika erikoisten tapahtumien sarja. Lämpenee. Siinä vaiheessa kävi mielessä, että tässä tää nyt on. Pommi! Mä oon esitellyt näitä tyttöjä. 21 vuotta. Se viimeinen ilta oli kyllä melkoinen. Salkkareiden spin-off. Pihlajakadun tuhmat tädit. Uusi kausi 8. kesäkuuta alkaen katsomossa.